Muovin kierrätyksen valoisa tulevaisuus. Mielikuvat muovista voivat olla varsin negatiivisia. Mutta jos muovi yhtäkkiä katoaisi maailmasta, olisimme hankalassa tilanteessa. Jotta muovin käyttö saadaan kestävälle pohjalle, tarvitsemme toimivaa kiertotaloutta. Muovi on kestävä, kevyt ja edullinen raaka-aine. Se pääsee parhaiten oikeuksiinsa pitkäkestoisissa tuotteissa. Muovin hyödyistä saadaan nauttia myös tulevaisuudessa, kunhan muovin kierrätettävyys otetaan huomioon kaikissa sen elinkaaren vaiheissa. Muovin mekaanisessa kierrätyksessä haasteena ovat eri muovityyppien yhdistelmät, muoveissa käytetyt väri- ja lisäaineet sekä muovien likaisuus. Kemiallisella kierrätyksellä voitaisiin ratkaista sekamuovien kierrätysongelmia. Kemiallisessa kierrätyksessä muovin molekyylit pilkotaan pienemmiksi, jolloin ne voidaan käyttää uuden muovin raaka-aineena. Lisää kehitystyötä kuitenkin tarvitaan, jotta kierrätyksestä saadaan kannattavaa. Muovin kierto tulee ottaa huomioon jo tuotteiden suunnittelussa. Erityisesti kertakäyttöisten tuotteiden kierrätettävyyteen on panostettava. Myös suljetut kierrot luovat lisämahdollisuuksia muovin kierrättämiseen yritysten ja kuluttajien tietoisuuden lisääminen muovin kierrätyksen haasteista ja mahdollisuuksista edesauttaa muovin tehokasta kiertoa. Plast to Recycle-hanke on kerännyt joukon eri alojen toimijoita ratkomaan näitä pulmia yhdessä. Muovissa on liiketoiminnan potentiaalia, mutta muovin elinkaaren pidentäminen vaatii panostusta ja yhteistoimintaa meiltä kaikilta. Lue lisää osoitteesta plasturecycle.fi ja tule mukaan rakentamaan valoisampaa tulevaisuutta.